Tässä on Ekoteko, kompostoiva kuivakäymälä. Sen 200 litran säiliö on tullut täyteen ja on tullut aika vaihtaa säiliö. Meillä on jo valmiina vaihtosäiliö. Molemmat säiliöt liikkuvat kevyesti isoilla renkailla. Säiliön vaihtaminen alkaa kannen irroittamisella. Kansi on helppo irroittaa, se on kiinni 2 pienellä ruuvilla. Tämän helpommaksi ei säiliön vaihtaminen enää voi tulla. Uuden tyhjän säiliön pohjalle kannattaa laittaa karkeaa kuivakariketta. Suotonestesäiliö on nesteitä varten. Vanha täynnä oleva säiliö vedetään pois huussin takaa. Ja taas ruuvataan. Kansi asetetaan kompostoivan säiliön päälle. Kannen siirtäminen on tosi helppoa. Ja lopuksi kannen päälle vielä pieni ilmatöttörö. Täynnä oleva säiliö siirretään kompostoitumaan. Uusi tyhjä säiliö työnnetään huussin taakse. Ja näin homma on hoidettu. Tämän helpommaksi ei enää kompostoivan kuivakäymälän hoitaminen voi mennä. Suotonestesäiliö laitetaan takaisin kompostoivan pytyn alle. Ja tässä tyytyväinen Ekotekon omistaja.